Joo moi, eli siis joo. Ois testissä tällainen Epigenesis tietokonepeli, joka sattui olemaan Steamista tai ilmaisena tämän viikonlopun, niin oli vaan silleen, että moi, vois lataa tän ja katsoa, että miten paska tää on. Pitäis varmaan laittaa ääniä vähän hiljemmalle, koska mä haluan mahdollisesti kuulua myös täällä joo. Joo. Nyt on äänet laitettu hiljemmalle. En oo edelleen vitun kovalla. Okei. Audio. Plus 2013 älä pysty säätämään. Ai joo. Se oli toi mitä piti säätää. Okei, nyt on hyvä. Koska ei kuulu muuta kuin mä ja vähän tätä. Mut siis joo, mä osallistun tohon ultimaattiseen, ei kun legendaariseen video challengeen ja instakin. Mä voisin katsoa how to play, mutta se on liikaa juttu, että en mä kato. Menen vaan suoraan multiplayer, joten serverissä on pieni ping, koska Mokkulla on paras DNA. Ja oos nyt hei. Ok, no jos pienin ping on 300, niin voisi ottaa isoimman sitten. Tai sitten kun tota ei voi. Ok. No vittu, mennään tonne. Joo. Eli siis tai ilmiselvästi niinku jollain tavalla FPS-peli, mut siis mitä mä nyt niinku ymmärsin, että taisi joku palloreikäpeli. Et joo. Mä en yhtään tiedä mitä se pitää tehdä. Paitsi että pitää ampua noita vihollisia. Ja joo. Mä todennäköisesti tuun vaan juoksettaan tän matsin ympyrää, mutta joo. Sitähän kaikki täällä vaan tekee. Paitsi ne 3, jotka pelaa tosissaan ja yrittää olla pro-pelaajia. Tästä tulee vähän mieleen mitä on tossa CSS ja Team Fortressissa on niitä semmosia saapanallisia surffausmappeja. Tulee vähän ne mieleen tästä. Jotain jänneestä. Tommonen saatana koukkureikä. Hyvä. Ilmeisesti käytiin sen. Joo. Melkein vittu. Saatana peittäs itteni kuolemaan peppu alas. Jävä. Ei hitto, mähän on hyvä. Ainoa vaan, että mua ammuttiin ja mä melkein kuolin. Mä oon ihan laittavan hyvä tässä pelissä. Autisti. Perse. Paska. Anali. Hei, achievement Ebin. Nice. Jolo. XD. Mä vissiin on tässä Argos-tiimissä, joka on aika jarkos. Koska mä oon tämmönen violetti äbä. Tai ainakin mun hanska on violetti. Et on ihan loogista, että mä kuulun siihen tiimiin. Eli siis tää on monet oransseja homoja. Oi vittu. Ei. Laser. Moi. Kuoleho. Mitä helvettiä? Älä ammu. Älä perse ammu mua. Okei, mun laser kuoli. Toisaalta mä kuolin itekin, että no. Isot 2v2 moikka. Ehkä mä en mä tiedä. Mr. Finn. Se on tää mun ilmeisesti ilmiselvä sydänystävä, joka kanssa me joudun jakaa tiimin. En tosin ymmärrä minkä takia tiimi johtaisi, jos noitten tiimissä on yhdellä vittu 22 pistettä. Ja meidän tiimissä on yhteensä 5, josta mulla on 0. Perse.
Nyt oli kyllä niinku ihan helvetin hienosti tehty. Joo, kyllä se on selvästi maalin tehnyt tää Mr. Finn. Että joo, moikka. Mikähän tää on? Okei, tää oli paljon kivempi tää skilli, tää koukkujävä. Jarkoskoukku. Oi! Peijoni! Oi, mitä? Vittu rip homo. Vittu rip homo. Rip vaan vittu äijille. Kiitti. Joo, noniin. Ei vittu, tää on kyllä syöpää tää skilli. Pakko ottaa. Oi helvetti. Kopi, sä veit mun jutun. Haluaisin vaan tietää mistä toi... Vittu veit. Älä nyt sitäkin ota saatana. Kiitos, tän saavat ottaa ihan itse. Noniin, meidän tiimi johtaa 2-0. Mä oon ihan varma, että mä oon tärkeä osa meidän tiimiä, kun mä häiritsen näitten keskittymistä tällä vittu häröilemällä. Oho, mä ammuin omaa. Nyt ammuin vihollista. Se vitus vihollinen. Tuolla. Mitäköhän vittu tää laaseri tekee? Ainakin se on jännän näköinen. Vittu tekis mieli ottaa toi. Jos mä huukkaan tohon äijää. En pysty huukkaan äijää. Joo, onnes mulla oli tämmönen eeppinen speed boost, että saatana jätkä ampua mut alas, mutta ei vittu kiinnosta, kun on niin cheateri äijä. Sitten vittu kun... Mitä helvettiä tapahtuu, Evin? Siis kun tässä pitäisi olla joku pallokin ilmeisesti. Tai ainakin joku niinku se vastaava perkele. En ole kyllä nähnyt kertaakaan, oon vaan kuullut, että meidän tiimillä on se koko ajan. Mutta ei vittu näe saa. Kuppi. Vittu. Peppu. Vittu. Tää peli voisi olla kyllä mieluummin jotain tämmöstä first person jotain paskaa, mut... Mitä? Ei oikein niinku inspiroi tällainen autismi, mikä tässä pelissä on kovin vahva. Wow. Joo. Ehkä tutorialien pelaaminen olisi ihan hyvä ennen kuin menee multiplayeriin. Ja varsinkin kun mä nyt vaan saatana kuolen täällä ympäriinsä koko ajan. Mutta, kuolemat. Plans activated. Niin on näitä ihan selvästi. Pitäisikö niihin käyttää tätä laaseria? No ei saatana. Mä haluan sen pallon. Niin, tästä mä haluan kuolla. Sekin on toimiva vaihtoehto, Imo. Mitäköhän noita tuossa yläkulmassa näkyy noi saatana oranssit tai keltaiset ja violetit naamat. Tai naamarit. Ei ne kuitenkaan pelaajien määrä ole, koska molemmilla on 3 ja toisella puolella näkyy koko ajan vaan 2. Vähän helvettiä. Kyllä mitään ajuu. Tää peli toimii. Mut ihan hauska tää varmaan on, jos tietäis mitä tää toimii. Mitä vittu tää tekee? Ei vittu mun vahtivuorolla, saatana. Ei jätkä vittu edes osu muuhun. Kusipää homo. Miten vittu se lensi? Laita tohon. Ei perhana paska. Oi parsaa!
Joo. Money has the ball. Ei. Olisiko toi pallo tai valkoinen, mikä tässä kartassa menee? Koska on se pakko olla. Oh, siellä se pallo menee. Autisti. Homo. Perse. Paskareikä. Mitä muuta vielä haluat, että sua kutsutaan? Miten vitu sitä jätkä on noin helvetin lentäjä? Ihan lentoäijä. Ajo. Tää peli oli aivan helvetin hämmentävä ja helvetin paska. Ei oo mitään hajua, mitä pitää tehdä. Ei oo mitään hajua, mitä mä tein. Eikä mitään, mitä mä haluan tästä sanoa muuta kuin, että tää oli ihan hintansa väärti, kun ei mitään maksa, mutta siis... Tai kai tää maksaa jotain, mutta siis joo. Ilmanen viikonloppuvertti. Ja... Edes F1. En mä kyllä halunnut olla valmis. Joo, disconnect. Mut joo, tää oli varmaan tässä ja... Näihin kuviin ja näihin ääniin.